Tervetuloa lehdistötilaisuuteen tänne Littoisten monitoimitalolle. Ottelu Urabasket Forssan koripojat päättyi Urabasketin voittoon 93-74. Forssan koripoikien pelaaja Haji Muhammad Ali, kertoisitko ottelusta, millä lähditte liikkeelle tänään? Lähdettiin liikkeelle silleen, että tullaan niin hyvällä puolustuksella tähän matsiin ja tietää, että Ura heittää hyvin kolmosia, niin koitettiin niin saada siihen muutosta, mutta aika hyvällä prosentilla Ura Basket heittää kuitenkin loppupelissä. Ja sitten levypallossa hävittiin tämä. Joo. Mites sun oma peli pyöri tänään? Mun oma peli oli silleen, että me ollaan annen kaikki ne joukkueet. Jos ei tuota tulosta, niin ainakin me yritetään. Joo. Tästä olisitte voinut, olisiko jotain voitu tehdä paremmin, että olisit pärjännyt tänään? Joo, puolustuspäijälle, että niin noin erityisesti levypallot. Ja sitten, ettei anneta vastustajille toisiin yrityksiin. Että aika hyvällä prosentilla heittää Urabasket kuitenkin. Varmin joukko. Joo. Urabasketin Eero Myllymäki, onneksi olkoon, oli ensimmäinen miesten ottelu niin, että pääsit kentälle. Miltä se tuntuu? Tämmönen klassinen urheilukysymys. Ihan hyvä tuntuu. Viikon alus valoja tuli mulle ja sanoi, että tänä perjantai pääsee pelaamaan. Sitten on jätty semmoinen heti fiilis. Treenissä vettiin kovempaa ja semmoinen energiapuusti tuli. Sitten se niinku lähti vähän huonosti. Tietty toi eka peli, että heti eka oli menetys ja sitten onkin toisessa pelässä. Mutta kyllä se sitten siitä, kun kuitenkin reenannut 3 kuukautta ainakin näitä miesten kanssa, niin kyllä se niin lähti luonnistua siitä, että ei se ole mitään sitten erilaiset sinänsä, kun pelaa vaikka aiemmin, että se on niin koripallon olemassa. Joo. Mun mielestä näytti aika sellainen vapautuneelta se sun peli. Heittopelikin näytti kulkevan aika hyvin. Joo, se oli ihan vähän itäkyylässä, että noin hyvin se meni, mutta siis meillä on tosi hyvä mun mielestä toi meidän hyökkäys, että se niinku saatiin nopeat hyökkäyksiä, niin sitten pystytään käyttämään tosi hyvin, että pallo liikkuu niin kuin se koko ajan ja sitten se niin kuin avaa tuommoisia paikkoja, että se on helppo heittää niistä sisään. Joo. Oliko vaikea tulla A-poikana mukaan joukkueeseen? Ei ollut. Että siellä oli valmistunut siinä Kari ja Joona jo niin kuin A-poikassa, ja muutenkin joukkoa on tullut sinne tosi hyvin vastaan. Ei se nyt ollut vaikeaa. Joo. Olisiko pelaajille kysymyksiä? Mä kysyn molemmilta, mitä tapahtuisi toisella jaksolla? Ura voitti eka 13 pistettä ja sitten se tavallaan seisottu se peli ja sitten tuli tietenkin ohiviittoa, mutta että kummankin mielipide siitä toka jaksolla, josta muistatte. No, en mä tiedä, meidän puolustus on ainakin laiskista vähän hirveästi, se oli tosi semmoista staattista puolustamista, me ei juostu ollenkaan. Se oli semmoista, vähän niin kuin asemassa ottaa se semmoinen. Olisi hyvä sanoa. Miten sä, Eero, sulla alkoi tosiaan hyvin, niin totesit itsekin, ja tämä on sun eka peli Edarin kanssa, niin, ajatteliko sä mitä siinä pelin aikana, nyt mulla menee hyvin ja yleisö huutaa, vai mitä sä nyt koit sen? No siis ei sitä siihen huomaa silleen, että siinä on niin paljon muutkin hässäkärjys ympärillä, että se keskittyy vaan sitten peliin, mutta kyllä sitten tietty hyvät tuntuu, kun kolmosia menee sisään, niin kyllä siinä vähän miettii, että nyt on hyvin, mutta ei siinä sitten muuten oikein. Okei, pelaajat voi poistua. Kiitos. Kiitos. Forssan koripoikien päävalmentaja Jouni Grönroos, kertoisitko vähän tarkemmin, mikä se teidän ase piti tänään olla Uraa vastaan, jolla Ura kaadetaan? No siis lähtökohtaisesti katsotaan, niin siis Urahan on aika kokenutta SM-sarjan minuutteja pelanneita pelaajia aika paljon, jotka on kuitenkin aika kovin peli meihin tälle sarjatasolle tänä vuonna. Ja meillä on aika paljon tämmöisiä nuoria pelaajia, jotka
kyseinen pelaaja tässäkin on kakkosdivisioonassa eteläisessä alueessa pelannut viime vuonna ja ensimmäinen peli, missä hän tekee yli 10 pinnaa, että yleensä tekee pisteen tai kaksi, että lähtökohdat oli sillä lailla vähän, että mietitään, että mitä me voidaan tehdä, että vastustaja ei jyrää meitä, hän on pelannut aika hyvää peliä aika kärjissä ja puolustuspäähän oli se, että he ei pääse juoksemaan nopeat hyökkäyksiä, siinä me nyt onnistuttiin tänään kohtalaisen hyvin, että tämä on ollut aika hyvä nopea hyökkäyksen joukko ja 8 niin kuin fast break pointsia tuli tänään muutamasta huonosta syötöstä ja muutamasta huonosta tilanteesta, mutta tiedettiin meidän heikkous on levypallopeli tällä hetkellä niin kuin tästä meidän nykyiset ryhmästä vielä, että meidän toinen jenkki lähti jouluna pois, hän oli meidän ykköslevypallottaja ja muuta, niin se vaikuttaa aika paljon, että me hävittiin tänään ihan pystyyn ja sitten ura sai niin kuin toisia helppoja palloja ja kyllä se nyt kun sä myös hyökkäyksessä 3 tai 4 heittoa otat, niin kyllä niistä joku yleensä menee ton tason pelimeihin sisään, ei se niin kuin helppoa, että jos katsoo nyt heidän jakamaan, niin 42-3 pisteen heittoa on aika paljon, että aika paljon tuotanto vapaasti lentää, mutta ei se mikään yllätys, kun katselin aikanaan Porvoon peli tai sitten heittää vielä vähän enemmän. Mutta muuten tietyissä asioissa ihan niin kuin meidän omassa pelissä, niin me saatiin 3 erää silleen niin kuin pelattu ja hyvää kontrollia, että meidän oma hyökkäyskään ei ollut ihan semmoista päätöntä, että se 3. jakso oli siinä meidän hyökkäys hajosi ja tuli huono ratkaisu ja siitä ura ratkaisi hetkessä toiseen päähän. Joko nopeat hyökkäyksiä tuli semmoista tai sen jälkitilanteista tuli leikkauksia tai sitten 3 pisteen heittoa, että oli 3% pankkiin palloa sisään, se ero tuli siihen sitten aika isoksi. Se on niin kuin se, mikä näillä kavereilla on vielä, että ne niin kuin aina ymmärrä sitä, että on possessionia pelejä. Ja jos sä hävit 2 possessionia yhdellä jaksolla, niin se ei ole maailmanloppu ja toisen sama juttu, mutta jos sä hävit 15 possessionia jollain, niin kyllä se sitten loppuu se peli aika nopeasti siihen. Että se ei auta se, että sä yrität tehdä itse nopeammin tai vaikeimmin asioita, vaan pitäisi pystyä tekemään sitä perustyötä. Ja se on vielä näillä vähän kehitysvaiheessa. Mutta se, että niin kuin tänään voi olla, että meillä on tänään nämä 2 meidän A-junioreita, jotka ei ole ikinä esimerkiksi A-junior SM-sarjaa pelannut, että on pelannut vain jotain ykkösdivisioonaa täällä. He teki korit kuitenkin tänään ja pelasi ihan hyvin. Maastomäki 15 minuuttia. Oli oikeastaan ihan ok siellä kentällä kaikki puolin, ettei tehnyt koreja paljon, mutta ei hävinnyt myöskään puolustuksessa paljon. Ja meidän jenkki vähän tuskastui yhdessä vaiheessa, kun sillä oli 3-4 pelaajakin, mikä oli varmasti tarkoituskin niin kuin gimpussa. Niin ja tietyt heitot meni vähän ohi siitä. Mutta ei, kaikki kunnia uralle. Ura teki tänään just sitä, mitä se on tehnyt koko kauden, eli teki hyvää työtä ja pisti palloa täällä sisään. Että kyllähän siellä kärkipäässä tulee tänä vuonna olemaan, että tuossa 4 joukkuetta on aika selvästi niin kuin ne kärkijoukkuet, ketkä tässä tulee tappelemaan. En tiedä, haluuko nousta vai mitä tekee, mutta kuitenkin on siellä kärkipäässä. Krisu, kerroksään tämän päivän ajatukset peliin, millä lähdettiin Forssa voittamaan? No tiedettiin, että 2 tehokkainta pelaajaa on isoja miehiä, jotka heittää. Ja tähän oltiin sinänsä valmistauduttu, mutta kyllähän niin kuin tässä kohtaa oli tietenkin, että meidän 8-matsi voittoputki katkesi viime viikolla ja haluttiin tietenkin ikään kuin päästä uudestaan vaan pelaamaan. Ja nyt tämä on niin kuin tämä matsi supeama, mikä tässä tulee. Meillä on 14 päivän sisällä 5 peliä ja sitten meillä on yhteensä niin kuin tässä helmikuun aikana 7-8 matsia. Niin. Nämä on kriittisiä viikkoja ja nyt on aika lailla kyse siitä, että me ollaan parempia jokaisessa tapahtumassa kuin missä me oltiin edellisessä. No tätä pitkä peli rupeama, katsotaan niitä ja sinne eteenpäin, niin miten pelaajat pidetään kunnossa ja niin ne jaksaa pelata? No niin kuin me Akkason kanssa tehtiin tänään, että ei pelaa. Se on niin kuin yksi ihan tehokas keino. Ja kyllä tänään oli tarkoitus ihan alusta asti, että ylläpidetään rotaatiota ja se varmasti osittain sekoitti meidän pelaamista. Ja jaksasin uskoa, että noin 15 menetystä oli osittain siitä kiinni, että äijät ei ihan tunne toisiaan. Oli vähän viisikkoja, missä tai semmoisia 5 miehen viisikkoja, mitkä eivät koskaan aiemmin tällä kaudella pelanneet yhdessä. Niin se osittain selittyy sillä. Ja ylläpidetään rotaatiota ja harjoituksissa mennään täysiä, mutta ollaan niin kuin nimenomaan älykkäitä harjoitustapahtumia ulkopuolella, että muistetaan tehdä kaikki kuntouttavat asiat ja nukkua hyvin ja syödä hyvin, niin tässä se ammattimaisuus sitten tulee näkymään. Joo, selkeästi tänään taisi olla niin kuin tasaisimmat minuutit koko joukkueessa. Joo,
aika lähellä. Olisiko se Porvoo-peli ollut, että joku pelasi joku 15 sekuntia yli 20 minuuttia ja kaikki muut pelasi vähintään 15 tai jotain tuommoista, mutta ihan mukavat minsat, ja se on tietenkin kiva, että kaksi ensimmäisen vuoden aikuispelaajaa, eli Trey ja Joona, niin pelaa isommat minsat, niin totta kai se on ihan miellyttävä nähdä tuosta. Kerroksä vielä oman näkemyksesi, mitä tuossa toisella jaksolla tapahtui? Ei tullut kauheasti pinnoja siinä. No, Erppa summasi sen ihan hyvin, eli lopetettiin puolustaminen. Eli kyllä meidän pelitapaan kuuluu, että vastustajalla on inhottavaa, ja heillä ei ollut inhottavaa siinä kohtaa. Ja kyllähän meidän paras hyökkäys on se, kun me ottaan stoppi, päästään juoksemaan, eikä tarvitse miettiä sitä yhtään, että mitä pelataan siellä hyökkäys päässä, vaan se on pelaajien aikaa, että pelaajat saa itse nauttia siitä. Ja niin kuin mä sanoin kopissa matsin jälkeen, niin meidän joukkueen identiteetti täytyy olla se, että me ollaan inhottava ja hyvin puolustava joukkue. Ja kun on tilanne, että tuntuu, että pelaaminen on mukavaa tai helppoa tai mitkä tahansa nyt haluaa sanoa, niin siinä mitataan miestä, jos lopettaakin tekemästä juuri sen asian, minkä takia se oli mukavaa ja helppoa, eli jos lopettaa puolustamisen, niin siinä sitten näkyy. Olisiko kysyttämään? Joonilta kysyisin, että millainen kausi teillä on ollut, mitä sä summaisit koko kautta tähän asti? No, mielenkiintoinen, jos sanotaan näin. Että, sanotaan näin, meillä kuitenkin lähtökohtaisesti on ollut niin kuin ajaa osa näitä forssalaisia omia pelaajia tuonne sisään, ja ei ole tällaisia nousutavoitteita, vaan yrittää pysyä tässä ja kehittää tästä näin tästä joukkueesta. Mitä siinä nyt sitten on kehittämistä aina kausi kerrallaan, että tämähän on vielä niin kuin aina aika lyhkäinen ajanjakso. Ja ihan hyvä alku, vähän loukkaantumisia ja pelikieltoja ja kaikkia muita tärkeissä otteluissa tänne muutamalle pelaajalle. Sitten yksi henkki lähti pois joulun jälkeen ja ihan tämän yhteisen sopimuksen sai hyvän työpaikan tuolla muualla päin maailmaa. Nyt ei ole ketään siinä tilalla, että aika vähillä mennään. Ja vielä saa nähdä tähän loppukauteen, vielä on muutamia haasteellisia matseja ja tuon tietyn näköisiä juttuja, niin katsotaan, mistä me löydetään muutama varapelaaja. Toivottavasti itseäni joudut pukemaan, mutta sekin on ihan mahdollista. Aika lailla semmoinen oletuksen mukainen kausi on ollut, että kyllä tämä divisioonassa silleen, että mäkin olen tätä aika kauan nähnyt, niin kun sä saat hyviä pelaajia, niin silloin sä taistelet kärkisijoista ja sun tavoitteet on nousta täällä, ja sitten jos sulla on vähän nuorempia pelaajia, niin kyllä sä siellä häntä päässä olet, että pois kukin nyt HPA, mutta se nyt voi sanoa, kun silloin Suomen kärkijuniorit, niin se on vähän eri asia, että ketä on. Et kolme jenkkiä, jos ottaa tämmöiseen joukkueeseen, niin kyllä se muuttaa sitä peliä ja heti toisen näköiseksi. Sitten alkaa olla kilpailukykyinen joukkue, jossa saa pari kovaa kotimaista kokenut pelaajaa, loput on nuoria, niin silloin sä haastat myös kärkipaikkoa tässä. Mutta eikö taida olla kellään sitä kolme jenkkiä? Topolla on yksi gambialainen, mutta taitaa olla kaksi jenkkiä vaihdoskautta tälle kaudelle. Mutta siihen verrattuna, niin kun lähdettiin kautta ja katsoakin tätä, niin tämä on aika paljon. Mut sanoisin sillä lailla, että tämä nyt ei ole ehkä heikoin divarikausi pitkään aikaa, se on väärä sanatapa, mutta siis tämä on kokemattomia pelaajia on todella paljon tälle sarjatasolle tänä vuonna. Ja sitten on tiettyjä joukkoja, missä on tosi kokeneet pelaajia, niin kuin nyt on tämä vieressä istuva joukko, että siellä on tälle sarjatasolle hyviä pelaajia. Jos teilläkin olisi kolme jenkkiä, niin kyllä te haastaisitte jo, niin voisi sanoa osa niin korisliikajoukkoistakin, uutta kaupunkia ja muuta. Joka voitiin tänään KTP. En vielä. 7 sekuntia. Niin kuin tässä meidän viime vuoden joukkueesta, niin sulla on se Teemu nyt mennyt isolle minuuteille korihaihin. Ja meillä on ihan oikeasti mukavan kauden siitä, että mitä hän tuli silloin aikanaan Siikalsista, jossa hän vähän enemmän heilutti pyyhettä. Niin tämä oli hänelle hyvä ponnatuslauta viime kaudella ja nyt on päässyt pelaamaan siellä. Se on näillä muutamilla kokeneilla ollut meillä tässä tarkoituskin. No mitä Kristian, onko sinulla tuosta Eero Myllymäen suorituksesta tai kommentoitavaa? Se on ilahduttava nähdä, että tulee ensimmäiset minuutit ja ei pelkää laittaa palloa ilman. Se on täysin oikea asenne. Asetin hänet aika hankalaan paikkaan. Hän ei ollut koskenut palloon kertaakaan niin suoraan. Ensimmäinen peli on hänelle semmoinen vähän kuolleen kulman pallon screen, mikä on aika vaikea käyttää, mutta jos sen osaa käyttää, niin siitä tulee aika kiva etu ja vastustaja tuplassa. Ja se oli sitten semmoinen muistutus, että tervetuloa miesten ykkösdivisioonan A-han ja Leedellisen Donkki, mutta se mitä hän
ikään kuin unohti sen tilanteen saman tien ja olisi ollut seuraava pallon kosketus, taisikin olla se kolkki, mikä meinas osu kattoon, mutta keskelle sujahti, niin kyllähän se on kova poika ja siellä on muitakin kovia poikia siellä A- ja B-junioreissa, että toivottavasti niitä vähän nähdään lisää. Onko se oletettava, että tällä kaudella nähdään vielä uusia omina vai? Mahdollista on ehdottomasti. Samalla meidän niin kun, tässä kohtaa kevättä niin ehdottomasti halutaan ruokkia, halutaan olla ponnennuslauta ja se on tärkeää, että meillä on aika paljon junioreita, jotka pääsee treenaamaan miesten kanssa. Että siellä on vielä kaksi A-poikaa, jotka ei ole pukenut päälle, jotka on päässyt harjoittelemaan ihan kohtuusäännöllisesti miesten kanssa. Niin, se on seuran kannalta kaikkein tärkeintä, että me kehitetään niitä. Ja samalla niin tämän joukkueen kannalta tärkeintä on nyt se, että meidän peli kehittyy, että katsotaan millaiset mahdollisuudet tarjoutuu missäkin vaiheessa. Ja se on myöskin siis ikään kuin mitä Jounikin sanoi, että ei ole yhtään joukkuetta tässä sarjassa ollut kolme jenkkiä, että kolme ulkomaalaista on yhdessä joukkueessa, mutta ei ole kolme jenkkiä. Ja samalla mä uskon, että meidän joukkue on monella tapaa parempi. Sen takia, että nämä äijät tuntee entuudestaan toisensa, että ainakin niin kuin yhden kauden ajalta. Että mä en halua sanoa, että se absoluuttinen katto on välttämättä niin korkea kuin mitä se olisi, niin kuin, jos meillä olisi vielä ulkomaalaisvahvistuksia, niin sitten jenkkiä tai kanukkeja tai minkä tahansa maalaisia vaan, niin mä väitän, että meillä on myöskin kilpailun etu siinä kohtaa, että jopa se meidän jenkki, joka on täällä, niin tuntee yli puolet äijistä entuudestaan, niin väitän, että tämmöisessä ensimmäisessä kaudessa niin se on aikamoinen etu. Onko muuta kysyttää? Ei tällä kertaa. Selvä. Lopetetaan. Kiitos. Lehdistötilaisuus tähän. Kiitos.